FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä. Jürgen Kloppin Liverpool kärsi tänään pahaan paikkaan tappion Manchester Unitedille. Arkkivihollinen nappasi kotonaan pisteet 2-1 numeroin, Liverpool hallitsi peliä pallollisesti, mutta ei pystynyt murtamaan Unitedin tiukkaa puolustusta. Mukaan mahtui myös kyseenalainen tilanne, jossa Sadio Mane kaksin kamppaili Unitedin puolustusalueella Marouane Fellainin kanssa. Klopp puskoi Fellainin rikkoneen tilanteessa, erotuomari Craig Pawson ei kuitenkaan pilkkua viheltänyt, se oli selvä rangaistuspotku. Fellainin ja Manen tapauksen kaltaisissa tilanteissa on pystyttävä tekemään oikea päätös, Klopp sanoi Sky Sportsille. Liverpoolin puolustajista Dejan Lovren hävisi ennen molempia Marcus Rashfordin maaleja pääpallon Romelu Lukakulle, Kloppin mielestä kyseiset tilanteet olisi pitänyt pystyä puolustamaan paremmin. Lukakulle voi hävitä pääpallon tai kaksinkamppailuun, mutta se aukko takana on tukittava. Kaksi maalia tekivät pelistä vaikean, Liverpool luotsi lisäsi, liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.